Moi kaikki! Mä esittelen tässä videossa, mitä kaikkea kivaa mä oon tehnyt kuukauden aikana. Pitkäkestoisia ja lyhytkestoisia langanlopuista ja muista semmoista. Seuraavassa pätkässä näet, millainen neuletakki valmistuu. Videolla, millä mä saan hihan tehtyä tää 6-kulmaiseen neliöstä. Mä esittelen ensin tämän toisen, mikä mä oon yhden reunan yhdistänyt. Tässä on tää toinen reuna. Ja sitten tästä mä näytän, miten tällä kulma yhdistetään. Ja sitten toiset kulmat. Niin jolloin tästä tulee samanlainen. Mutta mun pitää nyt ensin yhdistää ne ja mä voin sitten esitellä lopputulos, kun tää on valmiina. Kiitos. Kiitos kun jaksot katsoa videon. Nähdään seuraavalla videolla.